Tervetuloa oppimaan lauseen jäseniä meidän kanssamme. Minä olen Sanni, minä olen isokarhu Ismo. Minä olen Jartso. Minä olen Zarko. Ja minä olen Vera. Aloitetaan. Predikaatti on pakko olla. Predikaatti on pakko olla. Predikaatti on persoonamuotoinen verbi ja se on pakollinen lauseessa. Predikaatti ilmaisee tekemistä, käpin, toimimista, taputa käsiä, taput ja olemista, lepää. Sukeltaa. Leikkaa. Kirjoittaa. Subjekti on Tekijä. kokija, Olija. aiheuttaja. Objekti on tekemisen kohde. Sanni pussaa Sarkoa. Sanni pussaa Sarkoa, subjekti, predikaatti, objekti.